Ja levyarvostelut vielä jatkuvat muutaman levyn tälle päivälle, kun näitä on tullut aika paljon kuunneltua ja sitten on jäänyt arvostelematta. Nyt lähdetään sitten ihan tämmöiseen niin sanottuun, sisältö on niin sanotusti Hatebreedin tapasta. Eli puhutaan nyt aivan täysin hardcore-metallista, ei niinkään punkkia. Ja konfliktia tosiaan koettu tuntemattoman vihaan ja uskonnollisen äärimmäisen ideologian repimään maailmaan katseleva metalliyhtyeryhmä Bon Riper on asettanut kohtalonsa käsinsä ja debyyttialbumilla, joka rohkaisee ihmiskuntaa löytämään voimaa selviytyä siitä. Alankomaiden pohjoisimmilta alueilta kotoisin oleva riveissä ovat semmoiset kuin Manu Armantan, 13 Stepsin, Lake Russerin entiset ja nykyiset jäsenet. Heillä on puolellaan kokemuksen paino sekä kolme veriveljestä Glasgow Rover Trio kokoonpanossa. Viime kesän EP:n Wense of the Forgivesin jälkeen he pohtivat yhteiskunnallisen myllerryksen teemoja sodasta ja ilmastonmuutoksesta valeuutisiin ja syrjintään, pohtien epätoivoa, jonka nämä asiat voivat herättää sitkeyttä, jota tarvitaan sinnikkyyteen. Hatebreederin hardcore-kirjasto otteessaan voimakas metallista täydentää Georg Orwellin lainaus 1984 siitä Vial Farning vihjeestä, että kaikki ei ole hyvin ihmiskunnan siis planeetassa. Pulverien, ovirien, säkeiden välissä on myös semmoista NYHC-vaikutteita vuotavat, esimerkiksi Abus-kappaleessa, kappalen kertosarjassa, joka on klassisen kappale, jossa kaikki suuntiin lentävät veitsen terävät riffit, tehokkaan perussiivinen akun purevan laulun ohjaama, siinä on toinen näyte tästä bändistä. Sillä Morgan Freeman puhuu apokalyptisesta tulevaisuudesta taitavasti ja suunnitellusti saamaan sinut ajattelemaan, kun mospit-toiminta on ohi. Gang-laulut tuovat uuden ulottuvuuden Desolated kappaleeseen, joka on helposti voinut olla minkä tahansa amerikkalaisen hardcore-bändin tekemä biisi, koska siinä ei ole pienintäkään aksenttia, joka paljastaisi lähteestä, että kyseessä on hollantinen bändi. Melodeellinen tyyny keskellä rakennetta tunnelmaa, ennen kuin loppusäkeet kuoro lyövät takaisin. Täytyy sanoa, että Bone Ripperin luoma on heti saatavilla semmoinen hardcore-metallin tyylin. Ehdottoman nautinto on kuolemanpelko juoksu ja sitten ulos esimerkiksi ulos biisissä Hellgatesin. Samalla tavalla energinen, suoraan kasvoille iskevä asenne, joka puoltaa kuolemanpelkoa, on ainoa tapa elää. Törkeä siinä on juuri sinne aggressiotasot varmistaakseen sen, että kyseessä on kaikki sellaiset hardcore-tyylin olevat perinteiset kliseet. Sitten kuitenkin epäolennaisiin päätökseen Metal Farfare-kappaleella, joka auttaa sinua hengittämään helpommin, koska nojaa perinteisimpiin hardcore-arvoihin, joka rohkaisee kuuntelijaa löytämään voimaa sisältä. Erittäin toimiva kokonaisuus, siis siinä mielessä, kun hardcore ei ole meikäläisen niin kuin mikään ykkösgenre ja semmoinen. Joitakin on kuullut, mutta siis en ole mikään hardcore, en asiantuntija, mutta tästä voin sanoa tästä Bone Reaperin debyytistä World Ablance, että tämä on erittäin toimiva hardcorea ja vaikutteita on, tämä voisi olla ihan hyvin joku jenkki hardcore-bändi, erittäin toimiva ja koska minä pitää antaa joku numero tälle, niin minä annan tälle Bone Reaperin World Ablancelle 3/5 kolme tähtiä siksi, että tämä on tosi hyvä hardcore-levy, mitä nyt hardcorea joskus on kuunnellut. Ja hardcore ei tosiaan ole minun ykkösmusiikkigenre tai semmoinen, mitä kuuntelen, mutta tämä on erittäin mieluisa levy. Eli Bone Reaper ja World Ablance 3/5. Ottakaa ihmeessä kuunteluun. Kunnon niin sanottua turpaanvetomeininkiä tällä levyllä kyllä on. Kiitos ja hei hei.